Latke, latke! Pidetä pelille vaan nopeasti, Kari leveä. Ei oo niin kiire sinne ylöspäin! Nyt on kyllä. Nöyrästi sitten, me vaan lähemmäs. Hyvä pallo Joni, hyvä Jani. Palle Mikko, löi pitkään. Se. Tippu. Okei. Okay. Hyvä. Kalle heti! Kulmaa! On ihan saatana hyvä asetta. Sinne kuitenkin hyvin tilaa. Keep on up there.